Morjesta, morjesta. Nyt ollaan vähän erimoisen videon äärellä. Tultiin tyttären kanssa tutustumahan Isojoelle Kyllikkisaaren suuhaukaan. Se on parista metriä tuonne mettähän päin. Tässä on kyltti siitä ja aika täynnä on täki, että kyllä tää porukka on niinku porukka käynyt kattelemassa. Lähdetään käppään tuonne hauralle päin. Niin. Joo, eli tämä on tosiaan tässä Kauhealle johtavan tien varres Isojoelta. Kolmisen kilsaa keskustahan ja tuosta on 6 kilometriä suurin piirtein tuonne Isojoen möykkykylähän, mihin Kyllikkisaaren koti oli. Se on ollut toukokuun alkupuoliskolla 1953, kun Kyllikki katossa oli silloin ollut tekemässä jotakin tuota, tai ollut johonkin uskonnollisessa tilaisuudessa, kun oli uskonnollisesta perheestä ja ei ne sitä osannut heti sitten ihmetelläkään, että miksei se tullut kotia. Se oli ennenkin jäänyt sitten, no pitkiä matkoja kulki pyörällä, niin se oli ollut kaverinsa tykönä joskus ennenkin yötä. Mutta sitten kirkkoherravirastosta oli muutaman päivän päästä soitettu, että kun ei se ole tullut töihin, kun se oli siellä kirkkoherravirastossa hommissa. Ja sitten ne rupesi sitä etsimään. Mutta se löytyy vasta, oliko se sitten heinäkuussa samana vuonna, monen kuukauden jälkeen. Tästä muutaman kilometrin päästä mun mielestä marjastajat löyti sitten tuon sen polkupyörän tuolta suohon poljettuna. Ja siitä aloitettiin sitten nämä lähialueen, kun ne oli tutkimuksissa niin kuin epäilty tätä tien kohtaa, että se on tässä kadonnut. Niin ne aloitti uudet tutkimukset, vaikka tämä mettikkö oli etsitty kyllä silloin. Sitten ne jostakin mättähältä joku äijä niin löyti sellaisen männyn kepin. Ja sieltä rupesi tulemaan sitten märäntyneen hajua ja ne kaivoo sen pois, niin se ruumis löytyy sieltä sitten. Aika märäntynyt oli jo silloin. Se oli osittain alastoi ja riisuttu. Niin se on ollut sitten lokakuuta, kun se löytyi. Heinäkuussa löytyi se pyöreä, lokakuussa sitten ruumis. Epäilyksiä siinä oli moneen suuntaan. Itse kirkkoherraa epäiltiin. Sillä oli ollut vähän erikoisia suhteita, jos oli siellä hommissa. Ja sen alipiakin vähän epäiltiin, kun silloin oli jonkin kotiapulaaseen suhreen ja se antoi osaksi sen alipiin sitten, että se on mukaan ollut jonnekin merikarviolla vai millä se olisi sitten ollut. Ikinä sitä tekijää ei varmuudella löytynyt, eikä ketään sitä ole tuomittu. Mutta siinä jotakin ojan kaivajia epäiltiin. Ja jos oikein haluaa hyvää tietoa, niin tästä on suomalaiset tubettajat tehnyt kyllä monta videota, niin tuo Fintop Vitosella on aika mielenkiintoinen video, mihin on tuota, jos haluaa vähänlaista poikkeuksellista näkemystä siihen. Siinä se on itse hauta. Kyllikkisaaren kynttilää ei nyt. Mulla ei ollut kynttilää, mä olisin ottanut kynttilää, mutta ei ollut. Siinä on teksti. Aika pehmies mallis on nytkin maasto täällä. Semmonen paikka se on. Aikamoinen mettikkö. Ei tuohon tielle ole kuin muutama 100 metriä, mutta aika tällainen ankia tunnelma täällä on. Joo. Siinä oli hauskoja jotakin tuota. Paikallisen nimismiehen poikakin oli ilmi annettu, vaikka sille ei edes ollut poikaa, että se oli aika villiä se touhu silloin. Ja siitä tuli niin kova mediahässäkkä, että tää oli niin 25 000 ihmistä osallistuu hautajaisiinkin. Se oliko se 4 kertaa niin paljon kuin koko Isojoella oli asukkaita. Että isoäiti on tuosta vanhasta kylästä, Isojoen vanhasta kylästä. Mä en muista minä vuonna se on syntynyt. Edes mennyt jo aikaa sitten, yli 10 vuotta sitten. Ja mutta mä olin niin pieni silloin, että ei niistä niinku, en ikinä oikein näistä asioista jutellut isoisän kanssa. Juttelin
Ja sekin silloin vain sanoo, että kyllä paikalliset tietää, kuka se oli. Mutta siinä jotain mainetta siinä suojeltiin ja pidettiin sellaista kummallista juttua yllä, että sitä ei niinku haluttukaan oikein julkisuuteen, vaikka se niinku mediamylläkkä olikin. Mutta Wikipediasta löytyy oikein hyvä artikkeli ja se Vintopyto, sen on hyvä, siinä on se Pentti Kankaanpään. Se on ollut isoilla poliisina ja se on tehnyt aika paljon vapaa-ajalla tästä aiheesta tutkimusta. Joo. Onneksi on tytär mukana. Tää on sen verran jännittävä fiilis, että viittisi näin iltahämärissä oikein kauan yksin kulki. Kyllä jokainen rasahdus mettästä pistää vähän jännittämään. Kiva olisi, jos siitä joskus vielä selviää, että jotakin faktaa, koska sitä niin paljon on tutkittu ja niin paljon on kaikenmoista tietoa. Että se on aika arka aihe, sen mä jotenkin niin kuin muistelisin, ettei sitä tietyllä lailla oikein kukaan niin kuin edes halunnut puhua. Vaikka itse on vasta syntynyt 30 vuotta sen itse tapahtuman jälkeen. Mutta semmonen video tällä kertaa. Eipä siinä. Pitää keksiä lisää tämmösiä paikkoja, jos porukkaa kiinnostaa katsella. Eipä siinä itse haudahdu paljon näkemistä ollut, mutta ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Antaa palojen sammua.